Moikka! Mä haluan tänään avata tän mun Young Livingin kuukausitilauspaketin ja haluan ottaa just sut siihen mukaan. Jos Young Livingin uskollisuusohjelma eli tämmönen kuukausitilausjuttu on sulle tuttu, niin sä tiedät, että tällä 2 vuoden tilauksella on merkitystä. Ja siis pakkohan ei ole olla siinä kuukausitilausohjelmassa. Ja silloin 2 vuotta sitten mäkin niinku liityin siihen ja mietin, että siitähän voi sitten erota ihan milloin haluaa. No, en ole vielä eronnut. Eikä ole kyllä oikeastaan käynyt edes mielessäkään, koska sit tästä on niinku löytynyt tosi paljon mulle kaikkea semmoista, mitä mä haluan joka tapauksessa kuukausittain käyttää. Mä oon kyllä todella innoissani tästä paketista ja tää kyllä tuntuu jotenkin siis todella erityiseltä. Ja mä kyllä tiedän, että täällä on erityisiä juttuja luvassa. Alright. Eli tää violettipussukka, mä luulen, että tää on tämmönen niinku lahjapussukka siitä 2 vuodesta. Ja mä luulen, että tähän kuuluu sitten semmonen öljypullo täältä jostain, mutta katsotaan onko oikeassa. Lähetyslista. Sitten on nämä tullut noin uudet palkkiojärjestelmäkuvaukset. Mä oonkin jo osallistunut niistä koulutuksiin, niin nämä on mulle jo tosi tuttuja. Mutta jos haluaa lähteä tavoittelemaan lisää tuloja, niin se on niinku, itse asiassa nyt huhtikuun alusta lähtien muuttunut paljon semmoiseksi niinku helpommaksi. Joo, toi pussukka liittyy varmasti tähän lojaltiin, mikä on tää niinku kiitos tästä menneestä vuodesta. Tää öljy pitäisi tulla tuolla vastaan sitten. Sitten kun mä oon tässä kuussa tilannut aloituspakkauksen, itse asiassa näin 2 vuoden jälkeen, niin, tai 2 vuoden kohdalla, niin se on ensimmäinen aloituspakkaus mulle. Tai mulla on kerran ollut 1, mutta mä möin sen torissa. Mistä mun eräs Young Living ystävä on todella huvittunut, että miten mä oon voinut edes tehdä semmoista. Mutta se ehkä johtui siitä, että siinä oli semmonen diffuusari, mistä mä en ollut niin kauhean innostunut. Niin. Mä en sitten ikinä ottanut sitä käyttöön, koska jo siinä vaiheessa, kun se aloituspakkaus kävi mulla, niin mulla oli ihan tosi paljon niitä öljyjä niin kuin ihan irtopulloina ilman mitään aloituspakkausta. Niin. Mutta tää esite tästä Young Livingin hyväntekeväisyysjärjestöstä niin on osa sitä aloituspakkausta varmasti. Young Livingilla on semmoinen hyväntekeväisyysjärjestö, mikä ihan ympäri maailmaa tekee hyväntekeväisyyttä. Ja tässä on tosi ihanaa mun mielestä se, että kaikki nämä lahjoitukset menee 100% niin hyväntekeväisyyskohteisiin, että se Young Living niin yrityksenä maksaa kaikki ne sivukulut. Kaikki varmasti tietää, että hyväntekeväisyydestä tulee ihan sikana lisää kuluja ja sit saattaakin olla, että yllättävän pieni osa menee sinne hyväntekeväisyyskohteisiin, mutta YL:llä menee kaikki. Ensimmäinen lahja tässä paketissa on tämmönen pussukka. Tämän mä oon saanut lahjaksi, kun mä oon auttanut mun ystävän Young Livingiin mukaan. Ja tää on tämmönen rollonpulloille. Tää on tosi kiva ottaa reissuun mukaan. Mulla on aina paljon rollonpulloja mukana, kun mä lähden jonnekin. Niin. Tässä ne kulkee kivasti mukana. Ollaankin ensi kuussa lähdössä Kreikkaan puolison kanssa, niin silloin tää tulee ainakin varmasti käyttöön, jos ei tuu sitten jo arjessa. Sitten on tää Young Livingin tuotekuvasto. Tää on kans osa sitä aloituspakkausta. Ja Young Livingilla on joku, jos se nyt ihan väärin muista, niin 250 eteeristä öljyä ja joku 500-600 muuta tuotetta valikoimissa, niin täällä on aika paljon kaikkea sitten. Sitten on nämä pötkyläiset. Nämä pötkyläiset tarkoittaa aina noita öljyjä. Eli eteerisiä öljyjä, mitkä on se niinku päätuote. Mutta mullakin aika usein on ihan semmosia voi olla tilauksia, että mä tilaan yhtä tämmöstä pientä eteeristä öljyjen pulloa. Että mä käytän jo niin paljon kaikkea kotona kosmetiikassa ja sitten
tuossa kodinhoidossa kaikkea ja vitamiineja ja kaikkea semmoista. En tarvii joka kuukausi eteerisiä öljyjä, koska nämä on ihan niinku julmetun riittosia suoraan sanottuna. Että kun yhdessä tämmöisessä 5 ml öljypullossahan on joku 80-100 tippaa eteeristä öljyä, riippuu vähän siitä, että kuinka niinku juoksevaa se öljy on. Jotkut tulee niinku isompana tippana kuin toiset. Niin näähän riittää todella pitkälle. Ja monet pullot on sitten tämmöisiä 15 millisiä. Sitten siinä on vielä tietenkin, että nämä on siis todella riittoisia tosi paljon sitä öljyä. Ja täällä oli tämä kattaus. Täydentyi tällä Lojalti-öljyllä. Ja tää Lojalti-öljy on semmonen, mitä ei voi ostaa, eli uskollisuus Lojalti-öljy, vaan se tulee sitten aina niinku siihen aina kun on vuoden ollut siinä uskollisuusohjelmassa tilannut kuukausittain, niin sitten tän saa lahjaksi. Mulla itse asiassa edellinenkin vielä auki, niin en avaa tätä, mutta kaunis lahja, ei ole tosiaan muuten ostettavissa. Sitten täältä tuli appelsiinista tämmönen plusöljy, eli mitä voi käyttää ruoanlaittoon, on rekisteröity elintarvikkeeksi. Se kuuluu myös tuohon aloituspakkaukseen. Sitten tuli, nämä on muuten kaupan päällisiä molemmat. Kreippi, ihana raikas, ja seetripuu on tämmösen vilkkaan ihmisen. Sanoisin, että tämä on mun tärkein öljy, että tämä on semmoinen, mikä auttaa fokusoitumaan siihen asiaan, mitä on tekemässä ja auttaa maadottumaan, että päivällä jos tuntuu, että ajatukset lähtee vähän rullaamaan liikaa, niin tätä tuoksautan ja sitten siis tämä on mulla melkein joka ilta diffuusorissa. Tämä on mulle tosi rakas öljy, tää seetripuu. Mitäs tällä sitten löytyy? Sitten hei, tää on mulle uusi tuttavuus. Tää oli nyt tässä kuussa tarjouksessa. Oliko se joku -15% ehkä, nämä 2 pakettia. Niin tää Bloom on tämmönen niinku Young Livingin ihonhoitosarja, mikä saa kukoistamaan. Keksin muuten ihan itse, mutta varmasti on tän nimen taustalla. Nämä on semmosia niinku juomia, mikä niinku auttaa ihoa. Kollageenijuomia. Eli tässä yhdessä paketissa on 10 50 millilitran pulloa. Voidaan vaikka ihan katsoa. Näitä mulla ei ole aikaisemmin ollut. On kyllä kiinnostanut, mutta en ole halunnut ehkä aikaisemmin satsata tähän. Nyt kun oli tarjouksessa, niin rasken ostaa niin tämmöiset putelit. Tällä tätä juomaa. Tää varmaan, kun se teidän kanssa vähän maistaakin. Mä en ole koskaan tätä maistanut. Enkä edes haistanut, mutta ai jaa, tätä on tuoksunut. En siis yhtään tiennyt, tosi niinku hedelmäinen. Nam. Tää on ihan älyttömän hyvää makuusta. En tosiaan tiennyt, että tää on näin hyvää. Mitä tässä on? Vadelmaa, mansikkaa, vihreätä teetä. No joo. Ei se nyt sitten ole ihmettää hyvä. Onpa hyvää. Jännä koostumus, tämmönen ei ole niinku vettä nestettä, mutta ei sit ihan semmoista niinku kermasen paksuakaan. Miksei kukaan ole kertonut mulle, että tää on näin älyttömän hyvää makuusta? No joo. Ja sitruksia kans tässä. Nam. Kohta mä varmaan hehkun, kun mä vedän tätä paketin. Mun mielestä otetaan silleen, että tää otetaan niinku tavallaan kuurina päivittäin tää. Mä varmaan aloitan tällä paketillisella ja sitten säästän tän toisen ja ehkä jostain kohti sitten sen nautin vaikka kesemmällä sitten. Sitten itse asiassa Bloom-sarjaa myös, ihonpuhistusaine. Tätä on ollut mulla käytössä jo ties kuinka pitkään. Koitin yhdessä vaiheessa vähän testata taas muuta, mutta palasin tähän. Tää on oikeastaan tosi helppoa, kun niin monet jutut tulee täältä samasta
paikasta, niin ei tarvitse sitten tuolla kaupassa pyöriä. Tää on hyvää, tätä mulla vielä on, mutta ihonpuhdistusaine ei todellakaan saa loppua, niin mä tilasin jo toisen. Mä en ole ihan 100 varma, että kerkeekö mä tilaan vielä ennen kuin me lähdetään sitten reissuun ensi kuussa. On sit vähän jo sitäkin ajatellen. Pitääkö tilata aurinkorasvaa ja aftersania, mutta mä ehkä tilaan ne mun pisteillä, koska mulla on kyllä kertynyt sinne sen verran niitä pisteitä. Että sitten kun on tässä kuukausitilausohjelmassa, niin kertyy niitä semmosia pisteitä, mitä voi sitten niillä tilata ja sitten tarvii maksaa vaan postimaksut. Niin se voi kyllä ehkä olla, että mä tilaan sitten niillä sen. Joo. Sen aurinkovoiteen sinne reissuun. Ja tää on sitten niinku, ehkä tärkein osa sitä varsinaista aloituspakkausta. Eli täällä on ne aloituspakkauksen loput niinku öljyt. Tuossa äsken meni se toi appelsiiniöljy, mutta sitten täällä on ne kaikki muut. Montas öljyä tässä nyt olikaan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Niin 10 öljyä on tässä paketissa ja sitten on se appelsiiniöljy. Eli yhteensä 11 pulloa eteerisiä öljyjä. Tosi kivoissa semmosissa pikkusissa 5 millin pulloista. Ne on helppo vaikka viedä mukana. Ja tää on niin kaikkein edullisinta tilata tässä aloituspakkauksessa näitä öljyjä. Mutta mä tilasin itse asiassa tämän aloituspakkauksen kyllä siis aivan puhtaasti sen kaupan päällisen takia. Niin. Tää on aika kiva. Mä ajattelen, että tää on myös kiva olla mulla, että jos mä menen pitää vaikka jotakin kutsuja, tai sit mä ajattelin, että mä voisin ehkä mennä kesällä tonne tässä meidänkin alueella on jotain tämmöisiä kesäkirppiksiä tai kesätapahtumia, niin mä voisin mennä näitä tuotteita esittelemään, niin onhan se kiva, että se on sitten tää tavallaan paketti siinä esille. Mutta tässä on nämä öljyt. Mä luulen, että mulla on kaikkia näistä, niin mä näitäkään en avaa. Paitsi itse asiassa laventelia mulla ei muuten oo. Mä en ollut tilannut sitä vielä lisää. Laventeli on varmaan maailman suosituin ja käytetyin eteerinen öljy, mutta se ei ole rehellisesti sanottuna mikään mun suosikki. Et kyllä mä voin sitä joskus joihinkin juttuihin käyttää, mutta esimerkiksi vaatekaappiin mä tykkään laittaa sitä, koska se karkottaa kaikkia öttiäisiä vaatteista, vaatekaapista, niin kuin villoista esimerkiksi. Eikö niin 12 öljyähän tässä aloituspakkauksessa täytyy olla? Kun siellä oli se appelsiini, tässä on 10 ja sitten täällä oli vielä stressövei. Eli 12 öljyä tulee yhteensä tähän aloituspakkaukseen. Sitten tulee tämmönen pieni pullo pohjaöljyä. Eli aina kun iholle käytetään eteerisiä öljyjä, niin laitetaan pohjaöljyä sekaan. Voi tehdä myös semmosia valmiita lantrinkejä vaikka tommosiin pikkurollan pulloihin. Koska näissä eteerisissä öljyissä on siis ihan julmettu määrä noita sitä niinku kasvia. Eli sitten niinku sitä ei ole sopiva käyttää raakana iholle, vaan aina laimentaen tämmöiseen pohjaöljyyn, niin ettei tule mitään ihoärsytystä, koska ihanatkin asiat väärinkäytettynä voi aiheuttaa ärsytystä ihoon, niin kannattaa aina perehtyä asioihin ennen kuin lähtee käyttämään. Ja esimerkiksi diffuusorikäyttöhän on tosi niinku helppoakin. Sitten kun iholle käyttää varsinkin, niin täytyy olla asiasta enemmän tietämystä. Niin tää on kiva, kun tässä aloituspakkauksessa tulee valmiiksi tää pohjaöljy. Sitten täällä tulee Nixia juomaa 1 pussi. Sitä mä juon joka päivä 2 vuotta mennyt. Ja itse asiassa toi Nixia juoma semmosissa pulloissa olikin se mun ensimmäinen ostos Young Livingiltä, mun ensimmäinen kuukausitilaus. Ja nyt tosiaan tää on jo 24. kuukausitilaus. Sitten on tämmösiä pikkupulloja ja jotain esitteitä taitaa olla täälläkin. Ruoka-aukko. Tää on tämmönen, että saa pystyä. Semmonen juttu tässä. Niin tännehän vois laittaa, tässä onkin joku tämmönen lokerikko, niin tänne voi laittaa tän esitteen, mikä tuli. Mut semmonen on niinku aloituspakkaus. Ja sittenhän näihin öljyaloituspakkauksiin kuuluu aina diffuuseri.
Ja niin kuin sanoin, niin mulla on kaikkia näitä öljyjäkin olemassa jo, paitsi sitä lavendelia. Ja niin mun pitäisi käydä laskemassa monta diffuuseria mulla ennen kuin mä rupean kuvaamaan tätä videoa, mutta jos mä sanon 10, niin se ei. Siinä on ehkä semmonen -2 voi olla mahdollista. Mä sanoisin, että mulla on ehkä 7-9 diffuuseria. Et en olisi tarvinnut, mutta enkä ehkä olisi tehnyt tätä kaupan päällistä tai tätä niinku aloituspakkaustilaustakaan, jos ei siinä olisi ollut kiva diffuuseri, mutta kun siinä oli tämä aivan ihana makaron diffuuseri, niin mä luulen kyllä, että tää tulee nyt käyttöön. Mutta mä en ole vielä ihan varma, että minkä diffuuserin mä sitten otan pois käytöstä, koska niitä ei varmaan sinällään kansi olla kuin ehkä 1 per huone. Niin. Joku saa sit luvan väistyä. Mun pitää vähän tarkemmin katsoa, että miten näissä menee nämä ominaisuudet, koska mulla on esimerkiksi makkarissa tosi tärkeää, että se menee itekseen pois päältä. Ja mulla on nyt semmonen, mikä menee tunnin päästä, mikä on musta ihan ok. Tässä näyttää esimerkiksi olevan 4 tuntia. On ehkä vähän liian pitkä aika yöllä pöhöttää sen, kun en oo hereillä. Yes. Ai niin, siis tää on tosiaan keraaminen. Eli vois varmaan sillä ihan rauhallisesti kuvata sen täältä. Täältähän saapuu. On kyllä vitsi, tää on niin nättiä. Tämä on kyllä vähän livenä. Tää on ihan siis sairaan kaunis. Ja tää on tosiaan keraaminen tästä, niin tää on niinku siis aivan huipputyylikäs. Sitten just mun YL-ystävä on kuvannut, kun tähän todella ihanasti tähän kanteen jotenkin niinku kertyy ne pisarat, kun tää diffusoi. Niin sit sieltä kuuluu vähän semmosia niinku ikään kuin sapeen rapinaa. Sitten sieltä joukosta. Tämmöstä virtalähden mukana. Vitsi, tää on kyllä nätti. Mitä mieltä? Musta tää on tosi kaunis. Ja sitten sen aloituspakkauksen kanssa siis, tämä on se syy, miksi mä tilasin tämän aloituspakkauksen niin kuin ihan oikeesti. Koska siellä tuli kaupan päälle tämmönen Dry and Love Wellness Box. Ja täällä erityisesti tämä yksi tuote, minkä myyntihinta on suunnilleen 100 €, niin on se syy, miksi mä tilasin ton, koska nyt toi maksaa suunnilleen 2 hunttia toi aloituspakkaus. Ja sit siihen sai tän 50 arvoisen paketin kaupan päälle. Ja näistä tämän voiteen hinta on joku 90 pintaa. Ja mä olin ei itse mulla ottaa kyllä selkää tässä lattialla möyriminen. Niin siksi täällä nyt möyrin. Mutta mä olin viime vuonna siellä Young Livingin 30-vuotiskonventissa Jenkeissä Utahissa. Ja tää oli lanseerattu tää voide just silloin. Ja siellä näyttelyalueella tätä sai testata. Ja mä testasin tätä ja mä olin siellä, että ei vitsi, että siis tää on niinku siis upein voide, mitä mä oon ikinä laittanut mun iholle. Ja mä olin ihan silleen, että mun täytyy saada tää heti. Mut sitten tää on käynyt muutaman kerran mun ostoskorissa. Ja tää on siis niinku kasvovoide nyt minun mielestä. Kai tätä nyt saa laittaa mihin vaan, mutta tässä lukee, että tää olisi niinku Neck and Decollete Cream. No, mutta kyllä tykkäisin, että tää on kasvovoide myös. Niin. Tästä tulee siis aivan uskomattoman kosteutettu ylellinen iho. Vähän ja kattokaa miten Riitta saa. Mulla onkin ihan nyt vähän karhea, kun mä kävin maanantaina perjantaina kävin keikkatyössä, missä käytetään uskomaton määrä käsidesiä päivässä, niin mulla vähän ärty kädet siitä, niin tällainen varmasti päivänä siis. Miten tää vois tuoksua näin ihanalla.
Tää on joku semmonen luksuskylpylä tää tuoksu. Siis tää on niinku, siis tää on ehkä ylellisin voide, mitä mä oon niinku ikinä käyttänyt. Ihan mieletön. Ja siis mulla meni ihan silloiseksi tää iho, mikä oli äsken semmonen niinku kurttunen ja karhea ja näytti, että siihen joku haavakin ihan just tulee. Niin. Voilà! Niin. Ja sitten täällä on tämmönen whitening hammastahna myös täällä lahjapakkauksessa. Ja sitten otapas, nää oli noita niin näitä maitohappobakteereja. On sitten tämä. Hei, tääkin on muuten itse asiassa aika hyvä, kun ollaan menossa sinne reissuun ensi kuussa. Niin näillähän saa pysymään vatsan menossa mukana. Eli nämä 3 tuli sitten tuo aloituspakkauksen kanssa kaupan päälle. Ja se 150 oli näiden arvo. Ja 200 maksoi se aloituspakkaus. Mä en muista mikä se aloituspakkauksen tuotteiden arvo on. En muista, koska se on sillä just niinku edullisempi ostaa siinä pakkauksena. Se. Ja tää oli tosiaan mun 24. kuukausitilaus. Eli tän mukana sitten tulee se lahja, minkä saa 24 kuukausitilauksen mukana. Ja luksuksesta puheen ollen. Täällä on tää. Täällä oli vielä näitä esitteitä, mitkä liittyy siihen aloituspakkaukseen. Niin tää on tää Young Livingin lippulaiva diffuuseri Aria. Tätähän myydään siis jollakin 300 eurolla. On tää sen myyntihinta. Ja en siis todellakaan ole tilannut sitä, koska mä en oikeasti maksaisi niin paljon diffuuserista. Mutta kyllähän tää mulle kelpaa, kun tää kaupan päälle tulee. Niin tässä tää nyt sitten on. Aika kiva kaupan päälle. Voisin sanoa näin. Tästä tältä otetaan ulos. Tämä on siis lasia, niin siksi olen aika varovainen, koska en ole mikään kauhean notkea, vaan on semmonen kömpelys. Katsotaan, miten hänet avataan. Tämä on kyllä siis todella pakattu niin hyvin, varmasti just tämän särkyvyyden takia, että täällä on se lasikupu. Toki nähnyt tätä ihan livenä ja sitten on nähnyt somessa. Kun en muista kertaa, niin tiedän kyllä millainen hän on. Hänessä on tämmönen lasikupu. Ei ole ehkä yhtään liiottelua tästä Aria diffuuserista puhua aina muodossa. Tää on oikeesti aika tämmönen ylellinen, voisin sanoa. Täällä se sitten on. Täällä varmaan katsotaan, että mihinkä nää on tulossa. Tässä on, mä tiedän, että tässä on kaukosäädi, mutta se on varmaan jossain tuolla paketissa sitten vielä. Näin. Nyt mulla on oma Aria diffuuseri. Mä kyllä ihan tykkään tästä. Oikeastaan aika suloinen. Ihan kiva lahja. Mutta olen aika kiitollinen tästä tilauksesta. Ja siis mua on siis suoraan sanottuna ihan vähän niin kuin hävettää, että kuinka paljon mä sain tästä tilauksesta kaupan päällisiä. Kun mä sain tän diffuuserin, sit mä sain tän lojaltiöljyn, sit mä sain tän rollon pussukan ja sit mä sain vielä nää tuli se aloituspakkauksen kaupan päälle ja hetkonen, eihän tässä ei ollut vielä kaikki oikeestikaan. Sittenhän oli nää oli kans niinku, nää oli sitten kaupan päällisiä siitä
niin kuin tilauksesta. Siitä tilauksen arvoon suhteutettuja. Kaupan päälle siellä oli tää Grape ja C-Triple eteeriset öljyt. Nää 15 millin putelit, että nää on tosi isot putelit. Niin nää kaikki mä sain sitten kaupan päälle. Tää oli aika kiva kuukausitilaus. Mä oon tosi kiitollinen tästä. Ja ihanaa, että sä olit mun kanssa jakamassa tätä hetkeä.